Olemme asunto-osakeyhtiö Veitikaharjulla ja viime syksynä kävimme toista kertaa muutamat siellä kiinteistöalaan liittyvillä messuilla ja Jari oli esittelemässä Poweria ja kiinnostuimme niin asiasta, että päätimme lähes saman tien hankkia lämmitysjärjestelmää Poweria avuksi, jotta saamme puhtaamman ja pitkäikäisemmän batteriverkoston. Ja meillä on nyt se käsitys, että mennään kohti semmoista järjestelmätilaa, että on mahdollisuus käyttää hybridilämmitystä tulevaisuudessa. Esimerkiksi lämpöpumppuja. Miten teidän lämpökäyrälle on tapahtunut sen jälkeen, kun Power-laitteet laitettiin? No, jos otetaan helppouden vuoksi nyt kun talvikäsittelyyn, niin lähdettiin -20 lukemassa, niin asetus oli +62 astetta lähtevän veden lämpötila. Ja sitten nyt aika nopeasti kuukausi kuukaudelta on puotettu sillä lailla, että ollaan noin lukemassa 52 celsiusastetta. Meillä on se käsitys, että silloin pystyttäisiin käyttämään, on se sitten maalämpöratkaisu tai vesi-ilmalämpöpumppu, niin silloin tämä meidän lämmönjakelu kykenee niiden kanssa keskustelemaan. Ajatus olisi kuitenkin vielä, että sitten olisi joku muu tukilämmitys, että tämä kaukolämpö tai joku vastaava, millä saadaan tuotettua kylmimmän ajan energiaa.